Terve. Tämä on Hammas Rattaissa podcast ja podcast sarja joka keskittyy taloustieteeseen, yrittäjyyteen ja hammaslääketieteeseen. Mä oon Korpela Jani ja meillä on tänään täällä vieraanani Jarkko Jokinen, Oralin toimitusjohtaja. Lämmin kiitos, että tulit tänä myrskyisenä syyskuun päivänä tänne kanssani. Joo, kiitos Jani ja kiva, että sain tulla. Ilo on meidän ennen kaikkea kuulijoiden puolelle. Aloitetaan siitä, että että tota, nyt lyhyesti, mikä olet miehies. Mä tunnen tässä heti semmoisen hämäläisen tamperelaisen yhteyden, joka meillä on, kun on kumpikin sieltä syntyjä, mutta, mutta kerro nyt lyhyesti vähän opiskelusta ja, ja mistä tuut. Joo, mä oon, mä oon tota, tosiaan syntyjän Tampereelta. Jokisen Jarkko on mun nimi ja, ja tota, mä olen isä ja yritysjohtaja ja, ja tota, perhokalastaja ja monenlaisia tämmöisiä asioita. Ö, on ollut mahdollisuus tehdä töitä terveydenhuollon parissa monessa eri, eri yhtiössä ja vähän eri tehtävissä ja ö, ehkä koulutustaustasta sen verran, että olen pitkän linjan kulkija, että mä olen saanut tehdä ö, myynnin ja markkinoinnin tehtäviä. Ihan ensimmäinen koulutus oli, oli fysioterapeutin koulutus, minkä mä hankin. sitten kun mä lähdin tota, katselemaan sitä terveydenhuollon maailmaa, niin yrittäjyys lähti kiinnostamaan, mutta aika ei ollut hyvä oman firman perustamiselle siihen aikaan. Ja sitä kautta sitten päätin lähteä lääketeollisuuteen. 90 se oli, sitä, se oli sitä aikaa ja, ja tota, äh, se oli, oli, mahtava oppikoulu lähteä niin kun kiertämään terveyskeskuksia ja, ja sairaaloita tutustumaan terveydenhuoltoon vähän eri vinkkelistä ja sain edetä siinä sitten myynnin ja markkinoinnin johtotehtävien kautta kymmenessä vuodessa liikkeenjohdon tehtäviin ja, ja sitten viimeinen homma mulla sillä puolella oli, oli vedin, vedin Baltiaa ja, ja Pohjoismaita sitten liiketoimintajohtajana. Mutta monenlaista sillä, sillä rintamalla. Mä sitten vähän aikuisella iällä opiskelin lisää eli, eli tein sitten sosiaali- ja terveysjohtamisen MBA Tampereen tekniseen yliopistoon ja, ja, sitten opiskelin tuolla Henlissä markkinointia myöskin, että opinnot on tullut vähän jälkijunassa, mutta eniten on opettanut työ, työtehtävät. Sanoit, että alun perin menit fysioterapian opintoihin ja, ja siellä niin valmistuit, niin oliko se ennen kaikkea tämmöinen kutsumus vai onko sukurasitetta vai miten, koska sen takia saat terveydenhuollon piiriin sitten kuitenkin johtotehtäviinkin päätynyt kenties. Niin se lähti oikeastaan varmaan omista niinku urheilu- ja liikuntaharrastuksista, että mulla oli, oli intohimo urheiluun ja liikuntaan ja ihmisen hyvinvointiin. Se oli silloin jo nuorena semmoinen niinku kantava ajatus ja sitten se, tota, se, jotenkin jalostui siinä vaiheessa sitten tota, niinku fysioterapeutin opinnoiksi – ja, ja Sitten sillä polulla oikeastaan näissä terveyden ja hyvinvoinnin ja näiden asioiden kanssa on sitten tullut tehtyä koko, koko työura. Jonkun verran olit lääketeollisuudessa myöskin ennen, ennen oraliin päätymistä, niin mitä se on opettanut sinulle? No lääketeollisuus on ollut siinä mielessä hyvä koulu, että se on varmasti opettanut niin kuin ennen kaikkea niin kuin ymmärtämään ja tutkimaan niin kuin tutkimuksen ja datan merkitystä ja ymmärtänyt ehkä sen, että miten tavallaan moninainen, moninainen tota, kirjo siellä, siellä on, kun katsotaan sitä niin kuin, rokotteiden ja lääkkeiden maailmaa, niin miten valtava määrä siellä on tutkimustietoa, dataa, paljon osaamista, fiksuja, fiksuja ihmisiä, toki myöskin sit isoja globaaleja yhtiöitä ja, ja semmoista tota, Totta kai myös sitten se, se, niin se korporaatiopuoli siellä, Et se, on, se on varmaan opettanut myös sen, että miten, miten sitten isommissa yhtiöissä niin kuin toimitaan ja minkälaiset niin kuin lainalaisuudet siellä, siellä pätee. Mutta ehkä parhaiten mitä se on opettanut on se, että on saanut tavata tosi paljon ihmisiä siellä tota, maakunnissa ja aikanaan siellä ensin terkkareissa ja sitten sairaaloissa ja, ja näin. Et se on ollut hieno tapa niin kuin tutustua suomalaisen terveydenhuoltoon. No nyt sinä johdat Suomen suurinta hammaslääkäryritystä. Kerro, miksi Oral on olemassa? Mitä te teette? No helppo vastaus varmaan olisi se, että, että me, me tota tarjotaan suunterveydenhuollon palveluita. Jos sen, jos sen haluaisi pukea ja muotoilla oikein sellainen kauniisti, niin mä varmaan sanoisin, että meidän, meidän olemassaolon tarkoitus on tuottaa laadukkaita suun terveydenhuollon palveluita ympäri Suomea kaikenikäisille ja kaikki palvelut saman katon alta. Mutta sitten jos mietitään vähän syvemmin, että mikä se, niin se, meidän, mikä se meidän olemassaolon oikeutus on ja, ja, minkälaisia arvoja ajatuksia siellä taustalla on ja ehkä mihin mä itse myöskin uskon, niin mitä, Paljaammaksi sen tietyllä tavalla riisuu ja, ja ottaa kaiken siitä pois, niin siihen jää se niin kuin potilas tai, tai asiakas. Se on aina mielenkiintoinen keskustelu, että puhutaanko me asiakkaasta vai puhutaanko me potilaasta. Me puhutaan kuitenkin ihmisestä, jota, jota me pystytään ja halutaan niin kuin auttaa. Ja, ja sitten kun sitä vähän laajennetaan sitä viitekehystä, niin sitten me aletaan puhua niin kuin sen asiakkaan kokemuksesta siitä, että minkälaista on vierailla meillä, minkälaista on vierailla oralissa. Ja, ja mitä me voidaan sitten tälle ihmiselle niin kuin meidän kautta tuoda, tarjota ja, ja auttaa. Et kyllä se mulla niin kuin hyvin paljon kiteytyy siihen niin kuin asiakkaan ja potilaan niin kuin kokemukseen ja, ja auttamiseen. Se on meidän ydintehtävä. Osaatko sitä tarkentaa? Mä tässä aiempien jaksojen aikana jonkun verran keskustellut siitä, että, että mun mielestä yritys perustetaan, sen olemassa perustuu suurelta siihen, että se ratkaisee jonkun ongelman, koska ilman sitä ongelmaa niin ei oikein ole mitään liiketoimintaa. Ja sen mä ymmärrän, että hammas ja suun terveydenhuolto ja hammashoito on, on niin kuin ongelma potilaalle, jos sillä on ongelma sen kanssa, mutta niin pystytte sitä määrittämään, että minkä nimenomaisesti niin suomalaisessa yhteiskunnassa, niin miksi Oralin kaltainen yritys on olemassa. Meillä on kuitenkin perusterveydenhuolto ja julkinenkin sektori olemassa. Kyllä. Suun terveydenhuolto on mun nähdäkseni yksi niistä terveydenhuollon alueista, missä tämä yksityisen ja julkisen yhteistyö ja yksityisen ja julkisen tietyllä tavalla toiminta tässä niin kuin markkinassa tai terveydenhuollon alueella on perinteisesti toiminut erittäin hyvin. Mm -hmm. Eli meillä on ollut tilanne, jossa Noin 1,2 miljardin euron markkina jakaantuu karkeasti puolet ja puolet yksityiseen ja julkiseen. Ja tämä on suun terveydenhuollon? Tämä on markkina. nimenomaan su suun terveydenhuollon, mistä mä puhun. Ja, ja tota, se on ollut yllättävän toimiva malli, ää, miten se on Suomessa niin kuin aikanaan rakentunut ja, ja miten se on palvellut suomalaisia. Ja nyt siinä on kieltämättä siinä markkinassa ja tässä suunterveydessä on tullut häiriöitä. Tähän, tähän dynamiikkaan johtuen siitä, että, että aikanaan kun Sipilän hallitus lähti tuomaan soteuudistusta ja valinnanvapautta, niin samaan aikaan sitten lähdettiin leikkaamaan voimakkaasti kelakorvauksia. Ja ää, viesti oli se, että valinnanvapaus aikanaan sitten tasoittaa ja korjaa mm. nämä tilanteet. No Sipilän sote ei toteutunut ja, ja lähtökohtaisesti ää, ihmiset lähti hakeutumaan silloin yksityiseltä enemmän julkiselle puolelle, ja vastaavasti julkisen kapasiteetti ei ole pystynyt vastaamaan tähän tilanteeseen. Sä kysyit tuossa Jani aikaisemmin sitä, että mikä on niinku se ongelma, mihin me pystytään yhtiönä tietyllä tavalla vastaamaan, niin ehkä tällä hetkellä sen lisäksi, että mä uskon, että me pystytään auttamaan aika lailla kaikissa suunterveydenhuollon haasteissa, niin mä, mä näkisin, että meillä on aina aikaa asiakkaalle. Mm. Eli me pystytään tarjoamaan se niin kuin viiveetön pääsy hoitoon ja pystytään tarjoamaan niin kuin tasokas, tasokas hoito oikeastaan ympäri Suomen Rovaniemeltä aina tuonne Tammisaareen. Et se, on, se, on, ehkä semmoinen isoin ero tällä hetkellä niin monen moneen, muuhun tai julkiseen verrattuna, että, että me pystytään tarjoamaan tämä palvelu asiakkaille tai potilaille. Tuotatte sitten sun mielestä kansanterveydellistä palvelua vaikka kelakorvaus on huomattavasti pienentynyt. No mielestäni kyllä ja, ja, ja mielestäni yksityisen suunterveydenhuollon pitäisi vielä enemmän olla mukana siinä vuoropuhelussa, että miten me voitaisiin auttaa, mitä me voitaisiin tehdä omalta osaltamme sen äh, suomalaisten suunterveydenhuollon puolesta, että me nähdään huolestuttavia trendejä siinä, että nuorten aikuisten suunterveys on lähtenyt rapistumaan. Me nähdään huolestuttavia trendejä siinä, että esimerkiksi koronan luoma hoitovelka on aikamoinen. Ja, ja, mä näkisin, että kyllä meidän pitäisi pystyä niin kuin yhdessä julkisen kanssa niin kuin yhdessä rintamassa niin tiettyihin asioihin puuttumaan. Et meillä, on, meillä, on, tiettyjä haasteita, jotka on ihan suomispesifejä, Mä vaikka nostan esimerkiksi tässä niin kuin suun ja, ja niin kuin ikenien kunto, suomeksi sanottuna niin kuin kiinnityskudosten tulehdukset. Siellä on eri asteista tulehdusta käsittääkseni lähes puolella suomalaisista ja erittäin vaikeasti, vaikeasti tunnutaan niin kuin pureutumaan tähän haasteeseen. Tämän tyyppisiin asioihin meidän pitäisi pystyä niin kuin ennaltaehkäisyn keinoin yhdessä pureutumaan. Minkä takia, mennään sitten eteenpäin, että vielä kysyt, minkä takia sun mielestä Suomessa julkinen sektori ei hoida sitä kaikkea? Miks, miksi se on näin? Miksi meillä on kaksi rinnakkaista järjestelmää, joka totta kai tukee toinen toisiaan, mutta, mutta tälle veronmaksana ajatellen, niin miten sä sen perustelisit? Niin tuossa mennään, tuossa mennään niin kuin is, saman ison kysymyksen äärelle, että, että miksi yleensä meillä on yksityistä terveydenhuoltoa. Se on ihan sama logiikka tavallaan, että, että meillä on julkinen ja meillä on yksityinen terveydenhuolto. Sitten meillä on vielä työterveyshuolto, joka on oma kapiittelinsa tässä kokonaisuudessa. Ja, ja omasta, omasta mielestäni tai, tai näkemykseni mukaan meidän pitää niin kuin löytää tulevaisuudessa niin kuin kestävämpi malli. Tällainen kaksikanavajärjestelmä ei, ei mun näkemykseni mukaan ole, ole tota, niin kuin kestävällä pohjalla niin kuin rahoitusmallina. Mm, et, et, Siinä esimerkiksi kuluttajana niin maksat kuitenkin veroja siitä julkisesta terveydenhuollosta, mutta sitten pääsy esimerkiksi suun terveydenhuollon palveluihin on, on, saattaa olla hyvinkin huonoa ja sitten samaan aikaan yksityinen puoli pystyy tarjoamaan sitä pääsyä, mutta sitten sitä taas ei ei subventoida valtion toimesta. Et siinä on, on, on kehitettävää meillä, meillä Suomessa ja, ja mä uskon, että mennään kymmenen vuotta tästä eteenpäin, niin meillä on varmaan uudenlaisia rahoitusmalleja, uudenlaisia ratkaisuja tälle puolelle. On sun kanssa ihan samaa mieltä. Mä tuota, tässä 17 vuoden yrittäjyydon aikana on, on useampaan otteeseen eri näisten poliitikkojenkin kanssa keskustellut näistä asioista ja ihmetyttää välillä, että se ideologia niin oikeistolla kuin vasemmistolla kuin keskustella kaikilla jyrää sen yli, että, että pitäisi tehdä niin kuin se tekee, kuka tehokkaimmin sen tekee, että, että esimerkiksi terveydenhuolto komia Suomen kotilääkäripalvelua ei ole, jos meitä ei tarvita. Että sit jos, se, jos ongelmat on muuten ratkaistu, niin sittenhän, sitten on hieno juttu. Öm, Oralin omistaa tällä hetkellä, eikö niin, Colosseum? Palta Öm, osin. No me itse asiassa kuulutaan tota, siis Colosseum Dental Groupiin, Joo. joka on suunterveydenhuollon yhtiö, mm -hmm. joka toimii kahdeksassa markkinassa Euroopassa. Ja, ja tämän Colosseum Dentalin johon siis Oralkin kuuluu, niin, niin sen omistaa sveitsiläinen Jacobsin suku. Eli me ollaan sveitsiläisen suvun omistama yhtiö, ja se mikä on mun mielestä hyvin kiinnostavaa tässä meidän omistajassa on se, että, että he on itse asiassa sijoittanut tähän sekä Oraliin että Colosseum Dental Groupiin hyvin pitkällä aikajänteellä, että usein pääomasijoittajat tekee jonkun tietyn sijoitusikkunan, ja he ajattelevat, että viidessä vuodessa rakennetaan joku tietty mittakaava ja sitten myydään eteenpäin. Ja, ja tämä on niin nähty monessakin terveydenhuollon yhtiössä. mutta meillä on omistaja, joka on tehnyt hyvin pitkäjänteisen sitoumuksen tähän suun terveydenhuollon kehittämiseen, ja silloin kun itse liityin Oraliin noin puolitoista vuotta vähän yli sitten, niin minulle niin oli tärkeää ymmärtää se omistajan logiikka ja myöskin se omistajan arvopohja, että miten he rakentavat niinku rakentaa sitä omaa ä, sijoitusfilosofiansa sijoitusfilosofiaansa ja miksi he on halunnut lähteä suun terveydenhuoltoon. Siellä on aika hauska tota, tietyllä tavalla yksityiskohta heillä tässä sijoitusfilosofiassa, eli ä, ne, ne, voitot, mitä, mitä tämä Colosseum Dental Group tuottaa, niin he sijoittaa taas sitten hyvän tekeväisyyteen lasten koulutukseen. Eli heillä on tämmöinen foundation siellä pohjalla, johon nämä meidän, meidän, voittovarat sitten sijoitetaan. Se on iso ohjelma, joka toimii sekä Euroopassa että Afrikassa. Ja, ja se on mun mielestä niin kuin hieno tarkoitus omistajalla tuottaa voittoa. Vähän niin kuin oli Diakor Suomessa ennen. Kyllä, itse asiassa, joo, joo, pitää paikkaa. Mua, mua, kiinnostaa perheyrittäjänä hirveästi, tai Jacobs-suku. Joo. Ö, sitä kertoa, mistä se on ilmeisesti niin kuin, muutama sukupolvi ollaan liiketoimintaa harrastettu. Et mitä, mitä, onko se jotain semmoisia, jonka tavallinen Pekka Antaro kuluttajakin tunnistaa ehkä kaupasta tai jostain muualta? Tiedätkö siitä? On, on toki, eli, eli tota... Äh, jos, jos suklaahyllyn ohitse kävelee, niin jos on Toblerone joskus sattunut silmään, niin, niin se on tämän suvun, suvun tuota, äh, aikaisempia omistuksia. Ja samaten, jos, jos kahvinystävänä katsot tota kahvihyllyä ja näet siellä Jacobsin kahvia, niin, niin tota se johtaa tähän samaan, samaan sukuun. Onko tämä Toblerone vain sinut. Tuota. Asiakashankinta on tehty pitkällä, pitkällä tähtäyksellä. <laughs> <Joo, laughs> Olen kuullut tästä monta kertaa, <laughs> että, että on, on todettu, että, että, että suklaa ja suun terveys, niin, niin siinä on tämmöinen tota, yhteys. Mutta he on kyllä luopunut tästä tota, Tobleronesta ennen kuin he Joo. sijoitti sitten tähän kolosseumiin. Onko se kuinka kasvollisia, kun sä oot Suomen äh, niin kuin johtajana? Ymmärrän, että siinä välissä on sitten se rakenne, jossa on niin kuin hammas terveydenhuollon yksiköt ja niin poispäin, mutta, mutta niin kuin, tapaako heitä? Oletko keskustellut heidän filosofiasta kasvatusta? No mulla on ollut mahdollisuus keskustella. Minulla on semmoinen rooli, lisärooli tässä, että tota, koska Suomi on, on, tässä meidän kahdeksan markkinan kokonaisuudessa, niin tällä hetkellä vielä isoin markkina. Mitkä ne muut markkinat ovat? Äh, Siinä on Pohjoismaat, sitten siinä on Sveitsi, UK ja Italia. Saksa on nyt uutena markkina-alueena ja, ja kasvaa kovasti. Äh, Mulle se markkinajohtajuus ei itsessään ole mikään arvo, hmm. mutta että me ollaan markkinajohtajia kaikissa muissa Pohjoismaissa paitsi Tanskassa hmm. ja, ja tota, sitten Saksa samaten uk ehkä kolmantena tai neljäntenä. Mutta että tavoite on ollut heillä ostaa niin laadukkaita yhtiöitä maista ja, ja, lähteä sitä kautta rakentamaan tämmöistä pan-eurooppalaista suunterveydenhuollon toimintaa. Mä oon nyt saanut sit olla mukana siinä Euroopan ä, johtoryhmän toiminnassa ja, ja tota, sitä kautta on saanut tavata sitten näitä Jacobsin, Jacobsin veljeksiä, jotka siellä on kaksi, kaksi hallituksessa, kaksi nuorta Jacobsin suvun jäsentä ja, ja tota, Ehkä, ehkä pienen tarinan voin kertoa siitä yrittäjähenkisyydestä, mikä suvussa vallitsee. Et me käytiin yhdellä sveitsiläisellä klinikalla. Tän, tän tota, Filip, Filip oli mukana ja, ja sitten kun me käveltiin siellä käytävällä, niin siellä oli tippunut joku paperi tai joku roska Lattielle, niin hän pysähtyi, kumartui, otti sen käteensä ja vei roskikseen. Että se, se, se kertoi mulle, se on pieni juttu, mutta siinä oli jotain semmoista, mistä mä kovasti tykkäsin. Niin, lähdettiin ettiin et, et, siivoo ja kiukuttelee silleen. Niin, ja, ja muutenkin se, on se semmonen tietynlainen tietynlainen semmonen siinä tekemisessä niin, niin se on siinä suvun DNAssa. On... Sanoit, että oot Euroopan johtoryhmässä istut niin otko päässyt näkeen suhteellisesti tällä hetkellä mitä ylpeitä meidän pitää Suomessa olla suomalaisesta suun terveydenhuollosta? mielestäni meillä on tosi monia asioita, mistä me voidaan olla niin kuin ylpeitä. Eli ensinnäkin se, että Suomessa on aikanaan rakennettu niin kuin kouluterveydenhuollon yhteyteen niin kuin hyvin kattava suun terveydenhuollon perusta. Valitettavasti se on nyt viime vuosina niin jonkin verran ottanut takapakkia, mutta et se, on, se on, erittäin tota, vahva järjestelmä kuitenkin yhdessä Neuvolajärjestelmän kanssa, joka meillä on, on niin kuin erinomainen tietyllä tavalla pohja. Sitten näkisin, että kyllä se, että meillä on tarjota kuitenkin kaikille kansalaisille suunterveyttä, huolimatta siitä, että onko varaa yksityiseen tai ei, niin meillä kaikki pääsee suunterveydenhuollon palveluiden piiriin, joka on, on hyvin poikkeuksellista jopa eurooppalaisessa mittakaavassa. Et kyllä meillä on niinku monia asioita. Sit jos mä katson, mitä me tehdään meidän yliopistoissa ja, ja tutkimuspuolella, niin, niin Suomessa on tiettyjä alueita, missä me ollaan erityisen hyviä niin suunterveydenhuollossa. terveydenhuollossa. Ja, ja tota sit meillä on tiettyjä osa-alueita, missä mä näen, että et meidän keski-eurooppalaiset kollegat on meitä edellä. Mut et moni, monia asioita on sellaisia, mistä voidaan olla ylpeitä. Mitä, mitä pitää reenata? <coughs> Mihin meillä on reenin paikka? No, mä, no, mä itse näkisin, että tota, meillä edelleen, jos mietitään hampaiden tota, paikkaamista, niin meillä käytetään pääsääntöisesti muovia, jonkin verran amalgaamia edelleen. Ä, muovitäytteet on kehittynyt tosi paljon, materiaalit on kehittynyt, että ne alkaa olla paljon lujempia kestävämpiä kuin mitä ne on aikanaan ollut. Mutta, tota, Edelleen muovin haaste on vähän se, että se kutistuu kolmesta viiteen prosenttia ja, ja se väkisinkin tekee sen, että saumat sit ajan myötä rupeaa vuotamaan ja, ja sitten syntyy ongelmia. Keski-Euroopassa, erityisesti Sveitsissä, Saksassa käytetään paljon enemmän keramiaa, eli, eli tehdään keramisia paikkoja, jotka on paljon pitkäikäisempiä, kestävämpiä ja esteettisesti kivempiä. Niiden haaste toki on se, että ne on edelleen ää, melko hintavia ihan tavalliselle kuluttajalle. Toki jos laskee sitten ihan sen, että mitä se muovipaikan uusiminen usean vuoden aikana niin mm. maksaa, niin, niin lopulta erot ei olekaan kovin isoja. Mutta sitä mä toivoisin, että, että keramian hintaa saataisiin painettua alaspäin ja että keramisten täytteiden täytteiden käyttö lisääntyisi. Mä toivoisin myös, että se ennaltaehkäisy, mihin mä viittasin aikaisemmin, niin sitä pitäisi meidän enemmän ja enemmän tehdä. Että suuhygienistipuolella, niin meillä olisi paljon mahdollisuuksia vielä. Kun olet Oralin peräisimmässä toimitusjohtajana, niin, niin, miten sä edesautat tällaisia asioita? Millainen valta esimerkiksi sun näkemyksen mukaan yksittäisellä hammaslääkärillä on satsata laatuun, esimerkiksi kolmeämmän tuotteisiin tai kolttenen, niin poispäin, niin jotta se on mahdollista, niin, niin miten tärkeänä sitä nostetaan jatkuvasti esille laatua. Se on, se on niin kuin yhtiön DNA:ssa. Kyllä, mä näkisin, että kaiken kaikkiaan Suomessa yksityinen terveydenhuolto tarjoaa laadukkaita palveluita ja, ja, ja myös kilpailijoilla on laadukkaita klinikoita. Se, miten me halutaan niin kuin Oralissa sitä viedä eteenpäin, niin se lähtee oikeastaan ihan perusvalinnoista. Että se lähtee siitä, että, että käytetään niin kuin laadukkaita tarveaineita, käytetään laadukkaita Vaikkapa nyt esimerkkinä implanttiruuvit on, on kestävintä mahdollista laatua, käytetään hyvää diagnostiikkaa, otetaan ne panoraamakuvat tai KKTT-kuvat silloin kun pitää ottaa. Ne, ne on oikeastaan yhdistelmä niin kuin sitä, että, että välineet on kunnossa, mutta sitten myöskin se, että kannustetaan niin kuin kouluttautumaan, järjestetään koulutusmahdollisuuksia, panostetaan siihen koulutukseen. Että nämä on sellaisia juttuja, mitkä on ollut Oralissa pahvasti niin esillä viimeisten vuosien aikana, ja mihin on panostettu tosi paljon. Vie tuohon Oraliin ja sen niin kuin mittakaavaan Suomessa. Miten sä näet tuolla samalla tuolilla istu, Ellisen keskustelun aikana, ö, erittäin innostunut yrittäjä, hammaslääkäri, joka kollegansa kanssa pyörittää klinikkaa, niin ensimmäinen kysymys, että pitäisikö nyt olla hirveän huolissa ja peloissaan oralin tähden? Ei, ei missään nimessä. että niinku niin sanoin tuossa, niin näen, että meillä on paljon hyviä klinikoita Suomessa, isompia ja pienempiä. Ja, ja tota, mä toivoisin ehkä, että, että, se mitä me voitaisiin oralina tarjota tai se missä me voitaisiin niinku erottua, niin näkyisi nimenomaan siinä, että, että se, että ollaan niin kuin iso yhtiö, ei itsessään ole, ole mikään itseisarvo, mm. mutta se pitäisi näkyä sitten niin kuin hyötyinä asiakkaalle ja se pitäisi näkyä sitten hyötyinä myöskin meillä työskenteleville ihmisille. Että ne, ne hyödyt, mitä me voidaan niin kuin tuoda siihen asiakkaan ja, ja meillä työskentelevän kliinikon arkeen, niin ne on niitä niin sanotusti hyviä asioita, mitä, mitä sitten niin kuin Oral mielestäni voi, voi tarjota. Mutta ei se, niinku, mun mielestä kaikkinensa, niin se ei ole niinku keskeistä, että, että oleks sä tota iso yhtiö vai pieni yhtiö. Et keskeisempää on se, että mitä siellä klinikalla tapahtuu, kun se asiakas tulee ovesta sisään, miten häntä tervehditään siinä tiskillä, ää, minkälainen se kokemus siellä hoitohuoneessa on, miten se laskutus toimii, onko se läpinäkyvää, onko se reilua, onko se se, mitä on sovittu minkälainen hoitosuunnitelma me tehdään, miten se diagnostiikka toimii ja sitten mikä fiilis siitä asiakkaalle jää siitä käynnistä. Onko se se kokemus, että niin kun, että vitsi, että musta pidettiin hyvää huolta? Miten se käytännössä tapahtuu, kun, kun hammaslääkärin työ, jos mikä on käsityötä. Kyllä. Ja se on, sitä ei voi kopioida, vaan se on yksilöllinen tapahtuma ja ihmiset on kaikki erilaisia. Ja sitten se on kuitenkin samaan aikaan ketjujohdettavana, jossa pitäisi olla joku, ikään kuin hienosti sanottuna konsepti tai, tai joku tällainen palvelulupaus, joka kaikkien pitäisi tuottaa, nyt me ei myydä McDonald'si hampurilaista. Ni, niin miten se johtajana tapahtuu? Mun mielestä pitää tunnistaa ne kohdat, missä me nimenomaan voidaan niinku tarjota sitä lisäarvoa meidän kliinikoille. Ja sitten samaan aikaan pitää kunnioittaa sitä kliinikon autonomiaa ja sitä hänen niinku osaamistaan eikä lähteä tietyllä tavalla sitä asiaa niin kuin johtamaan. Me voidaan tukea ja auttaa niissä koulutusasioissa, mutta että mä otan esimerkkinä niin kuin vaikka tämän recall-prosessin, jokainen meistä, joka on käynyt hammaslääkärillä tietää, että olisi hyvä käydä esimerkiksi vuoden välein tarkastuttamassa, että kaikki on hyvin. Ja, ja me ollaan pyritty rakentamaan siitä niin kuin asiakasystävällinen konsepti, jossa asiakas pystyy sitten niin kuin aika kivasti niin kuin unohtamaan sen asian, koska me sitten muistutetaan vuoden kuluttua, että hei, sulla olisi nyt aika, sopiiksi tämmöinen, ja se tulee sulle tekstarilla, ja sä voit sitten hylätä tai hyväksyä sen, ja, ja se järjestelmänä niin kuin rakentaa sitten semmoisen kivan polun siihen, että et jos et sä nyt sitä muista, niin sit tulee ehkä kahden viikon päästä vielä kirje perässä, joka kysyy, että hei, että kävisikö tämä. Ja, ja toki me sitten, jos ei asiakas halua tulla, niin ei me ketään väkisin kotoa haeta, mutta et lähtökohtaisesti niin nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä pienemmällä klinikalla hammaslääkäri tai hammaslääkäri ja hoitaja joutuu itse pyörittämään, ne joutuu itse miettimään sen, että miten he nyt saatan kutsuprosessin tässä niinku pyörimään, miten he muistuttavat asiakkaita. Ehkä toinen tämmöinen tärkeä pointti on just tämä koulutuspuoli, että et me taidettiin tehdä 150 koulutustilaisuutta viime vuonna. Ja meillä oli mahdollisuus käyttää sit tosi hyviä luennoitsijoita meidän omasta verkostosta, huippukavereita kirurgian puolelta tai protetiikan puolelta tai hiontakursseja esteettiseen hammaslääketieteeseen. Et ne on sellaisia mahdollisuuksia, mitä sit mielellään tarjoaa porukalle, kun, kun tota, meillä on verkostossa sellaista osaamista. Entä sitten jos ajattelee, että se on se pienyrittäjän kolmen, neljän, viiden yksikön putka tuolla kehä kolmosen eteläpuolella ja, ja, hänellä on se porukka, jonka kanssa voidaan niinku yhteishenkeä ja semmoista rakentaa taas niinku ihan eri tavalla, mikä tuossa isossa massassa on ainakin haasteellisempaa, niin mites, miten sitä yritätte toteuttaa? Mielestäni on tosi tärkeää niin ymmärtää että jokaisella klinikalla, jokaisessa työyhteisössä vaikka vaikka siellä on niin se meidän logokatolla, niin jokaisessa työyhteisössä on oma dynamiikka ja oma kulttuuri. Mm. Ja äh, mä olen ollut silloin varovainen ostamaan uusia klinikoita meidän, meidän tavallaan tähän tähän kokonaisuuteen, koska olen aina halunnut varmistaa että ne klinikat mitä me hankitaan, niin istuu siihen meidän laatuajatukseen. Mutta sitten kun on joku klinikka hankittu, niin, niin mielestäni tämä kulttuurin integraatio, niin se pitää tapahtua niin kun yhdessä tekemisen kautta pikkuhiljaa sisältäpäin, eikä niin, että me tuodaan joku nyt niin kulttuuri tai konsepti, joka istutetaan ikään kuin väkivalloin siihen klinikkaan. Et pitää ymmärtää, että jokainen klinikka on kuitenkin Tietyllä tavalla se oma yhteisönsä, jonka ympärillä on, on oma joukko potilaita. Mm. Ja, ja siinä on vielä hyvin paljon niin kuin eroja kaupunkien ja, ja tota eri asuinalueiden välillä. Että tämän monimuotoisuuden ymmärtäminen ja kunnioittaminen on mun mielestä tosi tärkeää. Että sitä ei voi niin kuin jyrätä sillä, että, että meillä on yksi konsepti. Kyllä, meillä on tietyt asiat, jotka on ikään kuin samat kaikille. Meillä on, on tietyllä tavalla sama. Uh, yhtiön identiteetti, hinnasto, meillä on samantyyppisiä palveluita tarjolla, mutta sitten meillä on valtava variaatio siinä, että, että onko meillä pieni klinikka, iso klinikka, onko siellä mitkä erikoisalat, minkä tyyppinen alue, missä toimitaan. Et, et siellä, siellä on hyvin monenlaista. Mitä sä haluaisit kertoa sellaiselle oralissa tällä hetkellä työskentelevä oli se ammattiharjoittaja, suuhygienisti tai hammashoitaja tai hammaslääkäri, joka on viimeisen viiden, kuuden vuoden aikana se, missä hän on alun perin ollut töissä, niin se putka on saatettu myydä tässä nyt kolme, neljä kertaa teoreettisesti ainakin taloustermeen konsolidoitumisen seurauksena, eli on tota, luotu verkko, tai tämmösiä, niin kuin ketjuja Suomeen, verkostoiduttuja luotintaketjuja, ja se on niin kuin kohtuullisen täynnä sitä, kun tulee aina uusi paita ja uusi logo niin oh, rinnuksi. Kyllä. Ja, ja, aina tulee uusi myyntimies tota, Salkkuunsa kanssa, joka kertoo, kuinka nyt tulee niin kuin hienot systeemit ja, ja tota tapahtumat. Se, että nyt teillä on olemassa tosiaan sellainen, sellainen munkin mielestä sellainen omistajataho, joka tuskin niinku heti sen ei tarvii alkaa sitä realisoimaan sitä sen pääomasijoitusta. Mutta mitä sä haluaisit sille sanoa, jota oikeasti Ainakin jo, ehkä nyt ei enää ärsytä niin paljon, mutta vuosi sitten ainakin ketutti oikeasti. Kyllä. No ensinnäkin pitää todeta se, että niin kun, onhan tämä konsolidaatio vauhti Suomessa ollut hurja. Toimi mitä sä kuvasit tuossa, niin se on ihan todellisuutta niin monella klinikalla meillä ja, ja kilpailijoilla, kilpailijoilla yhtä lailla. Tota, äh, mutta sitten samaan aikaan mä itse uskon, että Suomessa tietyllä tavalla konsolidaatio on, on nyt saavuttanut niin lakipisteensä ja Silloin aloittelin puolitoista vuotta sitten, niin ensimmäinen ajatus oli se, että, että nyt pitäisi nimenomaan rakentaa mieluummin niiden arvojen varaan ja sen kulttuurivaraan, mikä meillä on, eikä niin kuin ostaa koko ajan lisää klinikoita. Mm. Sen takia äh, ehkä tässä on nyt tehty yhdessä tiimien ja, ja klinikoiden kanssa sit nimenomaan sitä työtä, että on sen sijaan, että on jatkuvasti ostettu uutta, niin, niin pyritty niin kuin rakentamaan ja vahvistamaan niin kuin niiden muutamien juttujen varaan, mihin, mihin me uskotaan. Ja, ja tota... Toisaalta teidän omistajan tavoite tuskin pääomasijoittaja haluaa rahansa 3-5 vuodessa niin on Pakko kasvattaa sitä kyllä, ilmapalloa, kyllä. mutta joo, joo. Ehkä vähän eri... No meillä on vähän eri, mm. eri filosofia, niin kuin sanoin tuossa, että he on aika pitkäjänteisesti mm. tässä, tässä mm. hommassa mukana. Että, että se, se, että vain niin ostamalla kasvettaisi mahdollisimman isoksi ja sitten myytäisiin eteenpäin, niin se ei ole meidän tavoite. Mm. Puhutaan hetken aikaa johtamisesta, kun käyntikortissa lukee toimitusjohtaja. Millainen johtaja Jarkko haluaisi olla? Joku sanoi joskus, että johtaja, niin kuin toimitusjohtaja tai, tai, pääjohtaja tai kuka nyt onkaan sitten se iso viskaali, niin, niin että sen pitäisi olla, niin kuin, sen pitäisi olla organisaation palvelija ja, ja ihmisten palvelija. Et, et, kyllähän mä niin kuin se haluaisin olla. Ja, ja, jotenkin mä tykkäisin sellaista ajatuksesta, että jos perinteisesti käännetään se organisaatiokaavio niin, että siellä on, on sitten se joku johtaja ja sitten siellä on johtoryhmä, sitten on managerit ja, ja sitten on, on tota kaikkien pahnan asiakkaat siellä alimpana, niin, niin tota siinä jotenkin mun johtamisen filosofiassa niin olisi upeaa, jos sen pystyisi niinku heilauttaa toisinpäin sen kolmion, että olisi tavallaan itse siellä sen sen kolmion alimmaisena ja sitten se asiakas olisi siellä sen ylimmän, ylimmän tota tason, tason viskaali. Hirveän hienolta kuulostaa ja sitten oikeasti. Niin, se, se on just se, niin ja ajatus ja sitten sitä huomaa aina säännöllisin väliajoin niin epäonnistuvansa tässä, tässä, ajattelussa ja sitten joutuu, joutuu, taas palauttaa itsensä siihen niinku, että ketäs varten me täällä Ollaan. Missä sä koet sun työuran aikana, missä sä niin oot ollut lähtöt kohdiltaan vähiten lahjakas, missä on tullut turpi oikein kunnolla, missä on pitänyt, ainakin vaimonsa sanoa, että ei noin voi tehdä tai ei pitäisi tehdä? Kyllä, se varmaan oli siinä kohtaa, kun tota, äh, sai ensimmäisen tämmöisen niin kuin päällikön paikan, että nousi sieltä niin, kuin, sieltä niin kuin myyjästä myyntipäälliköksi tai myyntijohtajaksi, no se oli myyntipäällikön virka silloin, niin, niin tota, tuli, tuli semmoinen ajatus, että et, tota, täytyy itse osata kaikki vastaukset, kysymyksiä, täytyy olla, olla tietyllä tavalla tämän porukan niin kuin taitavin ja, ja kovin ja, ja kaikkea. Ja, ja, se suuri oppi ja viisaus, missä, mikä sitten tuli just sen turpaan kautta, niin se oli varmaan se, että, että Yksi ihminen pystyy tekemään vain yhden ihmisen niin kuin, työt. ja yksi, yhdellä ihmisellä voi olla yhden ihmisen ajatukset ja, ja riippumatta siitä, että kuka se yksilö on, niin sä et koskaan ole fiksumpi tai parempi kuin kymmenen muuta ihmistä. Et jos sä saat niin kuin, ne muut ihmiset mukaan siihen teidän juttuun, niin sit sä oot onnistunut siinä hommassa, mutta vaikka sä kuinka fiksu, jos sä yksin yrität, etkä saa niitä sitä muuta jengiä mukaan siihen, niin, niin se, on, se, on, silloin iso epäonnistuminen siinä johtamisen ydintehtävässä. Ja, ja, se oli se kohta, missä mä niinku oivalsin jotakin olennaista niinku mun mielestä johtamisesta. Se pätee mun mielestä tosi hyvin myöskin asiantuntijoiden kanssa johtamiseen, että mulla on ollut, ollut mahdollisuus tehdä tosi fiksujen ihmisten kanssa töitä vuosien varrella, ja, ja lahjakkaiden ihmisten kanssa töitä, ja on niin kuin hirveän terveellistä tunnistaa se, että et, et mitä itse voi tuoda siihen, mitä itse osaa ja mitä muut osaa, ja sitten vaan niin kuin koittaa saada, saada se muiden osaaminen niin kuin yhtiön hyödyksi. Niinkuin se tai diktaattorin johtajan ero kai on se, että johtajan haluaa oikeasti seurata, ja diktaattori vähän niin kuin pakottaa ne siihen, että se siinä on tota, suuri dynaaminen ero. Kyllä, Mutta on, on, se vaikea laji niinku, niinku ihmisten johtaminen. Siinä, siinä, ei koskaan niinku, voi sanoa, että nyt mä oon hyvä tai valmis. Siinä joka, joka päivä täytyy koittaa olla vähän parempi. Oot kaiken näköisiä mittareita meillä itse kullekin voi vaikka netissä käydä tekemässä, mutta niinku persoonana, niin, niin painotutko Minkä, minkä, tyyppinen sä oot, Ootko sä asianjohtaja luonnostas, sittenhän niitä voi paikata ja, ja tota opetella, mutta oot sä niin asia vai ihmiskeskeinen, oot sä aloitteellinen vai pohtiva vai, vai millainen sä oot pohjimmilta? Joo, kyllä tässä vuosien varrella on erilaisissa tota, tehtävissä tai, tai, erilaisissa yhteyksissä niin monta kertaa joutunut näitä, näitä tota, analyysejä itsestään lukemaan ja, ja kyllä se tota, aika usein piirtyy se sama, sama kuva, että tota, mä osun niin siihen introvertin ja ekstrovertin aika lailla keskelle, mutta mulla on pieni, enemmän taipumusta itse asiassa niin että mä on, en ehkä ihan semmoinen perinteinen johtajan profiili, että, että, mä lataudun luonnossa ja mä lataudun niin kuin, mieluummin niin kuin hiljaisuudessa kuin, kuin, metelissä. olen aika analyyttinen. Siitä usein tulee niin kuin mainintoja merkintöjä. Ää, ja merkintöjä. Ja pystyn hyvin kommunikoimaan sekä isompien että pienempien joukkojen kanssa, mutta että se on mulle aina niin kuin se tietyllä tavalla se kommunikointi ja se, se viestintä, niin se on mulle hyvin tiedostettu tapahtuma, että mä joudun siihen niin kuin tsemppaamaan ja keskittymään. Sitä suuremmalla syyllä mahtavaa, että olet täällä tänään. Kiitos. Epämukavuusalueella ehkä hiukan. Ä Kerron tässä, että et itselle näiden vuosien mittaan ei ollut tosi avaavaa niin kuin ymmärtää se, että mä muun muassa mä niin kuin äärimmäisen valvova niin synnynnäisesti ja sitten ene ehdottomasti enemmän asiakeskeinen kuin ihmiskeskeinen ja sitten äärimmäisen niin kuin aloitteellinen ja aloitekykyinen, mikä nyt myönnän, että niin kuin oman urani alkuaikoina niin, niin kuin monta, monta virhettä olisi pystynyt. Välttään, kun olisi ymmärtänyt sen, että se, mikä mulle on normaalia, on äärettömän ärsyttävää jollekin muulle, että, mm, mm. että kaikkea voi, ei voi tietää heti. Äm, jos nyt olisi 18-vuotias vuotias Jarkko Tapparan tai Ilveksen pipa päässä Tampereella, niin, niin tota, menisikö saman polun? mihin nyt olet, vai, vai tekisitkö jotain toisella tavalla? Niin, kyllä mä varmaan tota, olisin, olisin, panostanut siihen niin kun opiskeluun nuorempana, että mä kulin tosiaan aika pitkän polun niin kun sitten tietyllä tavalla niin kun yrityspolussa. Sitten toisaalta mä näen kyllä isona rikkautena sen, että mä sain tehdä ja on saanut tehdä hyvin monenlaisia hommia. Eri, eri osissa organisaatioita ja eri tasoilla organisaatioita. Että sekin on kyllä iso rikkaus. Että se antaa mahdollisuuden niin kuin oikeasti tietää niin kuin tavallaan se, että jos, jos nyt sitten tässä roolissa ää, lähtee viemään jotain asioita eteenpäin, niin minkälaisia esimerkiksi vaikutuksia sillä on niin kuin organisaatiossa. Kyllä, mä varmaan silti satsaisin niin kuin opiskeluun enemmän etupainoisesti kuin nyt olen tehnyt takapainoisesti. Koska se antaa mun mielestä niin tosi hyviä valmiuksia tietyllä tavalla teoreettisen niin kuin viitekehyksen. Et nyt se teoreettinen viitekehys ja käytäntö on, on tullut sitten myöhemmin. Mutta se mielestäni on ehkä se kohta, mihin, mihin tota 18-vuotiaana urheiluhulluna niin, niin olisi kannattanut silloin satsata enemmän siinä kohtaa. Mm. Onko sulla stressiä nyt? No kyllä mun oura tota, näytti ihan hyviä lukemia että tota, se, se, väitti, että tota, mä oon ihan hyvässä balanssissa. Ehkä, ehkä sanoin vähän liian kärkkästi yleisesti ottaen niin työstä, että kuinka tuommoinen to, toimarin työ, niin se no se on aika yksinäistä. se taisi vähän iskeä teillekin. No se, se, iski meille, se iski varmasti koko Suomeen ja, ja varmaan vähän laajemminkin, eli, eli tota, kyllä se oli organisaatiolle ja, ja varmaan allekirjoittaneellekin niin, niin tota, haastavia kuukausia ilman muuta. Sitten samaan aikaan niin, niin mun yksi tosi keskeinen juttu kaikissa hommissa oli sitten kyse, kyse mistä tahansa työstä on löytää ne oman palautumisen keinot ja, ja tavallaan se tapa, mikä sit itse kullekin sopii, että, että millä pystyy tietyllä tavalla niin kuin vähän päästämään irti ja, ja latautumaan ja, ja näin. Mitäs teet kun haluat? Mä otan perhovavan kouraa ja jos, se, jos se mä pääsen joen varteen, niin mä menen vaikka sitten järvelle laiturille heittelemään, vaan heittelemään, että, että, mulle se luonnossa oleminen ja liikkuminen, totta kai meillä on neljä lasta myöskin, että nuorimmainen on kahdeksan ja vanhin 15, että, että, niiden kanssa kyllä touhuaminen myöskin tehokkaasti vie ajatukset pois töistä. Mutta kyllä se, kyllä se tota luonto, luonto, ja se siellä touhuuminen, niin, niin se on, mulle toimiva juttu. Tästä kun kotiin tänään lähdetään, niin katsoit säätiedotuksen mukaan, niin ihan vastatuuri. Mulla on reilu 20 kilsaa kotiin fillarilla, että siinä kyllä kanssa tietää, että stressi jotain muuta on sitten siinä vaiheessa kuin töiden miettimistä. Äm, sellainen... sellainen Elämän ohja ajatus sanoi, että sullakin on muutama lapsi, kuten itsellänikin, niin, niin jos, sä, jos sä saisit antaa neuvon omille lapsille tämän hetken työstäs, että miten sä oot päätynyt siihen tai miten, miten sä koet onnistuva siinä, niin, niin mikä olisi semmoinen kaikkein tärkein asia, mikä sun mielestä kannattaisi lasten tai tuolla aloittelevia hammaslääkäreiden lääkisopiskelijoiden miettiä, oppia? Niin, ihmiset usein, usein tota, Ehkä miettii tuommoiseen kysymykseen niin kuin vastausta omien vahvuuksiensa kautta tai ainakin niiden kautta, mitkä he uskoo, että on heidän omia omia vahvuuksia. Mä, mä uskon itse semmoisen, että, että täytyy riittävästi käyttää aikaa siihen, että niin kuin koittaa löytää, kiteyttää, pelkistää niin kuin muutama juttu, mitkä on, on tärkeitä. Musta tuntuu, että usein niin kuin yhtiöt, yritykset, miksei ihmisetkin, niin ne ei, ne ei riittävästi niin kuin ehkä pohdi ja mieti, että no mikä niin kuin on oikeasti niin tärkeää olennaista ja ikään kuin fokusoidu sitten niihin juttuihin. Että, että jos, jos jonkun neuvon osaisin antaa vaikkapa nyt semmoiselle, joka miettii tämmöisiä hommia, niin on se, että, että sitten kun on kirkastunut ne, ehkä ne kolme, neljä asiaa, mitkä on tärkeitä, niin niihin kannattaa sitten panostaa ja sitten kannattaa myöskin aika lailla niinku pyrkiä niinku resurssit ja, ja tekeminen keskittää niihin asioihin. Toinen mikä on ihan älyttömän tärkeä, niin mä en koskaan voi niinku väheksyä niinku asenteen merkitystä työelämässä. Et jos, jos mulla on niinku kaksi henkilöä, jotka, jotka hakee samaa paikkaa ja, ja toinen on, toisella voi olla vaikka kuinka valtavan hieno CV, mutta jos on, tulee sellainen tunne, että, että ihminen ei oikeasti niin tota, todella paljon niin kuin, halua tätä ja, ja olla, halua, niin kuin, kehittyä siinä hommassa. Ja sitten sulla on ehkä toinen kokemattomampi tai taitamattomampi, mutta joka, joka, tietyllä tavalla sen asenteen kautta kykenee välittämään sen, että niin kuin, hänelle tämä on tosi tärkeä juttu. Hän on valmis niin kuin, menemään vaikka harmaan kivellä läpi eteen, niin mun mielestä asenne päihittää aina CV. Et se on tietyllä tavalla niin kuin, jotenkin tullut työelämässä niin kuin vastaan niin monta kertaa, että, että semmoiset kaverit, ihminenhän oppii mitä vaan lähes, jos sä haluat oppia. Ja sitten taas toisinpäin, että vaikka sä osaat mitä vaan, mutta mut jos et sä halua sitä sun osaamista niin kuin valjastaa, niin, niin sitkään homma ei toimi. Että se asenteen merkitys on tosi kova. Mä oon yrittänyt täällä meillä viljellä sitä aina mahdollisuuksia mukaan, että et kaikkien ihmisten pitäisi päästä näkemään työhaastat siltä toiselta puolelta, miten nopeasti, kun sulla on 10-20 ihmistä, jotka hakee ihan sama mikä se työtehtävä on, mm. että miten se asenne ja se tahtotila ja se halu, se fokus näkyy ihan muutamassa minuutissa. Ja silloin mä en tarkoita sitä, että pitäisi toimia jollakin toisella tavalla kenenkään muuta kuin mitä on, mutta pitäisi löytää se homma, mitä oikeasti haluaa tehdä. Kyllä. Mä, mä on tuosta kyllä todella samaa mieltä. Ja, ja tota, se on ehkä, ehkä semmoisille niin sanoa, lahjattomille johtajille, niin kuin minäkin, niin se on, se on niin kuin, tota, lohdullista, että sillä hyvällä asenteella ja ehkä valitsemalla ne taistelut, niin silläkin voi pärjätä. Toimitusjohtajan palli on toisinaan keikkuva ja tuulinen, ja koska ei voi tietää, mitä joku sitten päättää ja sitten lähdetään, jos ei olla oltu tyytyväisiä tai, tai maailma muuttuu. Toivotaan, että sulla on erittäin pitkä ja ansiokas ura, mutta mikä on oma visios näkemyksessä, missä on oral Jarkon johtamana vaikka nyt viiden vuoden päästä? Niin kyllä mä tota, jos oralista vaan niin puhutaan tai puhutaan niin oralin tulevaisuudesta, niin mä nostin tuossa aikaisemmin ne kolme, neljä asiaa, niin kuin tämän filosofian, tämän ajatuksen, että keskitytään tiettyihin juttuihin. Niin toki mä toivoisin, että me yhdessä organisaationa ja, ja me pystyttäisiin niin kuin porukalla viemään niitä asioita, mitkä me on määritelty, että, että ne menis eteenpäin. Ja, ja tota, nyt ehkä ihan sujuvasti tähän sopii tietyllä tavalla jotakin niistä nostaa esille, eli Kyllä, mä niin kuin haluaisin, meidän NPS on tällä hetkellä 93. Että se on tosi korkealla tasolla. Mutta Mikä mä ihme on NPS? Se on asiakastyytyväisyysvalidoitu tota mittari, mittari jolla, jolla mitataan asiakkaiden suositteluindeksiä. Se on, se on mulle, mulle jotenkin tosi tärkeää, että me onnistuttaisiin siinä niin kuin sen potilaan ja asiakkaan kanssa. Tämä on suosittelu bisnestä jos sä oot tyytyväinen sun hammaslääkäriin, sun kokemukseen, sä kerrot siitä kaverille, sä kerrot siitä sun puolisolle, sä kerrot, sä viet sun lapset sinne paikkaan. Asiakasuskollisuus meidän toimialalla on tosi korkea. Sen takia meidän täytyy todella tarkkaan kuunnella meidän asiakkaita, että miten me onnistutaan. Ja sitä, sitä polkua mä haluaisin viedä eteenpäin. Digitalisaatio suun terveydenhuollossa on toinen asia, mikä mun mielestä on tärkeä juttu. Se ei ole ainoastaan digitalisaatio siellä hoitohuoneessa, eli sinnehän on tullut vahvasti nyt uuden tyyppistä tekniikkaa, jolla pystytään tuolin vieressä jäljentämään sun sun suun koko kuva hyvin nopeasti ja tarvittaessa tekemään vaikkapa posliini kruunu viereissä huoneessa jyrsimellä. Ja kaikki tämä tapahtuu hyvin nopeasti siinä, mutta mä näkisin digitaalisten palveluiden merkityksen laajemmin suun terveydenhuollossa niin, että meidän pitäisi pystyä vielä paremmin niin kuin palvelemaan ihmisiä verkon yli ajanvarauksessa. Meidän pitäisi pystyä paljon älykkäämmin kertomaan vaikka siitä, että miten asiakkaat on kokenut meillä klinikalla käynnin. Vaikkapa näyttää se asiakastyytyväisyys ihan siellä klinikkakohtaisesti, että miten täällä. Koska mä uskon, että tulevaisuudessa asiakkaat aika paljon tulee operoimaan verkossa, vaikka se Edelleen se hammas tullaan paikkaamaan siellä klinikalla, mutta se, että niin kun, mitä vaikka meidän kampin asemasta kerrotaan, niin se tulee tulevaisuudessa löytymään tuolta verkosta. Et kyllä mä näen tämän digitaalisuuden niin tulevan suun terveydenhuoltoon entistä voimakkaammin. Ehkä jonain päivänä meillä meillä on myöskin erilaisia etäpalveluita paljon enemmän, vaikkapa siihen ennaltaehkäisyyn liittyen hmm. ja niin poispäin. Ehkä vielä yksi asia, minkä mä haluaisin tuoda, tuoda tuohon, niin ähm, mä, näen, että suuhygienisesti toiminnan kehittäminen Suomessa olisi tosi tärkeää. Ruotsissa meidän sisaryhtiössä esimerkiksi, niin siellä koko yhtiön liikevaihdosta jo 20 prosenttia tulee suuhygienisti puolelta. Meillä vastaava luku, vaikka se on Suomen mittakaavassa korkea, niin se on huomattavasti pienempi kuin Ruotsissa. Niin mä näen, että siellä on paljon niin kuin tärkeää maaperää, mitä meidän pitäisi kehittää. Niin ne sanoo, että brändi oli se sitten oral tai kuodentaa tai mikä tahansa, niin se on itse asiassa ihan sama asia kuin se maine, Kyllä. joka on olemassa. Se on just näin. Ne mitä sanoit meidän lapsille terveisinä, allekirjoitan ne, ne tota kummatkin ehdottomasti. Ja kolmantena itse nostaisin vielä esiin, melkein kymmenen vuotta sitten tutustuin sellaiseen ää, Arabi perheeseen, liike-elämän toimija, jossa sitten on jutellut erinäisiä iltoja siellä yhden, yhden tota herrasmiehen kanssa, joka mulle opetti, että Jani muista, että sillä ei ole väliä mitä tiedät, vaan kenet tunnet tai kenen kanssa voit asioista keskustella. Mun mielestä se on teit mitä tahansa äärimmäisen tärkeä, koska ihminen on laumaeläin ja yksinään me ei pärjätä. Oli. Todella mielenkiintoinen jutella Jarkon kanssa. Jos ei olla viisaampia, niin ainakin ollaan pikkasen tietäväisempiä itse kukin tämän päivän jälkeen. Suuri kiitos, että tulit tänne ajaa varovasti kotiin. Joo, kiitos paljon, että mä sain tulla. Ja, ja tota, ähm, ajellaan puoli ja toisi varovasti kotiin, ajelle säkin fillarilla turvallisesti kotiin. Ja näissä merkeissä. Kiitos Jani. Kiitos. Jos teillä on siellä mikrofonin tai kameran toisella puolella ajatuksia, että ketä te haluaisitte tulevaisuudessa kuulla ja nähdä ja minkälaisista asioista haluaisitte kenties, me keskustellaan täällä, niin laittakaapa vaikka tuolle Nymanin Mikolle viestiä tai sinne Kuodentalin kautta muuten, koska mun mielestäni me ollaan ennen kaikkea teitä varten ja maailmassa yleensä kaikki on yhden tai kahden puhelun takana, jos on asia asiallinen. Kiitos ja Mukavaa syksyn jatkoa, saa Moi moi.